Tässä videossa opit keskeiset asiat, jotka jokaisen Helsingin kaupungin työntekijän on hyvä tietää palkanmaksusta. Aloittaessasi työn olet allekirjoittanut työsopimuksen tai saanut viranhoitomääräyksen, josta löytyvät palkkasi määräytymisen perusteet. Palkkasi määräytymiseen vaikuttaa myös mahdollinen työkokemuslisä. Muistathan ilmoittaa Sarastia-järjestelmässä taustatietosi, kuten työkokemuksesi. Palkanmaksun kannalta on tärkeää, että myös henkilötietosi ovat ajan tasalla Sarastia-järjestelmässä. Tärkeimpiä henkilötietoja ovat nimitiedot, henkilötunnus, osoite ja tilinumero. Palkkaan vaikuttavat oleellisesti Sarastia-järjestelmässä olevat tiedot. Jokaisesta palkanmaksusta tulee sinulle palkkalaskelma, jonka näet Sarastia-järjestelmästä ja verkkopankistasi. Palkkalaskelmasta löydät palkanmaksun perusteena käytetyt tiedot. Palkkalaskelma kannattaa aina tarkistaa itse, Intrasta löydät ohjeita avuksesi. Jos palkkalaskelmasta puuttuu tietoja tai sinulle tulee muita kysymyksiä, lähesty aina ensin esihenkilöäsi. Tarvittaessa voit ottaa yhteyttä palkanlaskennan asiakaspalveluun sähköisesti tai soittamalla. Oppivasta löytyy opinto nimeltä Perusasiat palkanmaksusta, jossa opit lisää aiheesta.